Terve ja varsinaisen hyvää uutta vuotta kaikille. Minä olen Riitta Riihimaa Porista, työskentelen hyvinvointialalla, teen luontaishoitoja ja hyvinvointisenterissä ja suosittelen kaikille Fitline tuotteita. Itse olen käyttänyt tuotteita jo 14 vuotta, tulee helmikuussa ja niiden vitaalivoimaisuuden ansiosta on pysynyt terveenä ja energisenä ja pärjännyt täysin ilman lääkkeitä. Painonhallinta se vaan on ollut se juttu, mikä on ollut ongelmallista mulle koko ikäni, koska niitä liikakiloja on aina niin helposti kertynyt ja jojottelu onkin semmoinen tuttu juttu. Eli aina kun se paino on pudonnut, niin sitten kumminkin jonkin aikavälin kuluessa ne salakavalasti hiljaa on hiipineet takaisin. Ja vielä korkojen kerran. Kunnes sitten 2 vuotta sitten tuli nämä ensimmäiset XXX-kapselit ja mä olin kyllä niin sitä ennen ollut niin epätoivoisen tyytymätön kaikkiin vastaaviin tuotteisiin ja ajattelin, että ikinä en yksinkään tämmöisiin lahjoitustuotteisiin enää tule sortumaan. Mutta pakkohan niitä sitten oli kokeilla, kun ne kerran Fitlinelle tuli mukaan tuotevalikoimiin. Ja silloin sai kyllä kokea, että nämä oli ihan erilaiset tuotteet, mitä aikaisemmin oli kokeillut. Että ne todella lupasi sen, tai täytti sen, minkä lupasivatkin. Ilman nälkää, ilman tuskaa, tosi helposti 2 kuukauden aikana paino tippui 10 kiloa silloisista huippulukemista niin, että vaaka näytti silloin sitten 69 kiloa. Ja se, että nyt ei ole tullut takaisin ne korkokilot ja se, mitä on takaisin tullut tässä parin vuoden aikana, niin ollaan jo joteltu vain enää semmoisen 3 kilon kanssa. Että se on ollut jo iso edistysaskel siihen, että on päästy pysyvämpään painohallintaan. Mutta näillä senttimetreillä on tietysti vielä varaa vähän tiputtaa enemmänkin tätä painoa. Ja eikä sitten nyt sitten sen kummempaa murhetta, koska nyt on saatu nämä uudet XXX Plus-kapselit ja uskon, että homma hoituu entistäkin helpommin, kun taas on se motivaatio päällä ja tavoite mielessä, niin lähdetään tästä eteenpäin. Eli 3.1. kun kävin siellä samalla vaalalla, niin se näytti 72,5 kiloa. Ja nyt olisi tavoite sitten näiden kapseleiden, Fitline Shake-aterioiden sekä yhdessä vähähiilihydraattisen ruokavalion avulla niin tuonne tammikuun loppuun mennessä saada 5 kiloa pois. Ja sitten tietysti niitä Beautyline-voiteita paljon, ettei ala roikkua. Kokonaistavoite olisi, että kun kesä koittaa, niin pysyvästi vaaka täyttäisi 60 kiloa. Se on ollut pitkäaikainen tavoite ja välillä päässyt unohtumaan, mutta nyt näiden avulla ja hyvän motivaation avulla niin siihen varmasti päästään. Tammikuussa tarvitaan myös painonhallintaryhmien kanssa täällä ja sinne otetaan jo ilmoittautumisia vastaan ja odotan, että mukaan tulee naisia, miehiä sekä nuoria ja yhdessä oivaltamaan sitä, että painonhallinta ei ole mikään kaalisoppadieetti, vaan että se on pysyvä, ihana elämäntapa. Tsemppiä kaikille testiryhmässä oleville ja nähdään sitten kick-offissa 21. tammikuuta, miten me kukin olemme onnistuneet.